Kuulun Joensuun eläkeläisiin ry. Nimeni on Vilho Korhonen, 41 vuosimalli. Ja haluan laulaa nyt aluksi lapsuuskodin portaalla. Tässä seinin harmain seisoo paikallaan. Lapsuuskoti armain, kallein päällä maan. Sieluani arkaa, tunnet tuskaisin, soima lapsi parkaa, syvin syytöksin. Kerran uhma mielin, tieni täältä vei, kyyneleeni nielin, huusin heipä hei. Äiti silloin nyhki, isä onneton, poskeltaan myös pyyhki kyynelkarpalon. Seisoin porraspuulla, hiljaa kolkutan, askeleita kuulla, saan mä saapujan. Kuulen äidin äänen, kutsun kaltaisen, kotiin tervetullut. Oot sä lapsonen. Tämä kertoo hiukan siitä minun lauluinnostuksessa, kun olin 10-vuotias. Ja mä halusin soittovehettä, niin sitten keräsin käpyjä naapurin metästä luvatta sieltä. Ja sain siitä nuhteita, kun housut reppeili aina siellä, ja sitten siinä kyläkaupalle vein ne kävyt. Ja ne litrahintaan osti niitä sitten, ja mä sain niin paljon aikaiseksi, että sain uuden huuliharpun, joka oli punaisessa kotelossa. Se oli mulle suuri saavutus. Menin ensimmäiselle neitsy soitolle tuonne savusaunaan. Ja isä Vaino tuli tarpeelleen sinne navetan päähän ja kuuli minun suuren musikaalisen harrastuksen pyhäpäivänä. Niin se tuli, ei kun saranat narahti siitä saunan ovessa, kun se tuli sisälle ja otti sen harpun. Eikä sitä sen jälkeen näkynä, eikä siitä puhuttu. Minun perinnöksi jäi siitä sitten semmoinen ääretön katkeruus ja viha. Ja minä arvelin, enpä laulele, enpä soittele, enkä varasta käpyjä naapurin puista. Ja se törmäsi sitten sen minun harrastuksen. Ja se viha, niin se poiki sitten muuta vihaa lisäksi, mutta sitten jossakin vaiheessa ymmärsin, että isä oli ehkä lapsuudessa saattanut saada vielä onnettomamman kasvatuksen ja sitten sota oli varmaan häntä kovettanut ja hän pakeni sitten kovaan työntekoon, koska oli 7 lasta. Kun ei tullut kuulluksi eikä nähdyksi eikä hyvätyksi, niin tuli elämisen pelkoja. Hyväksyntää hakemalla mä opin kalastamaan, kun pidin syksyisin matokoukkuja semmoisessa pienessä joessa ja sain matikoita, niin aina sanottiin, että kyllä minä olen hyvä poika, kun minä tuon kotiin matikoita, kun oli olemassaolon taistelu kysymyksessä. Mutta sitten kun ei enää oikein saana matikkaa, niin sitten naapurin katiskasta, niin se ei tykänä oikein, kun minä tyhjensin ja hain hyväksyntää siitä.
Ja siitä tuli sitten sisälle semmoinen syytös ja pelko. Ja halusin seuraavaksi laulaa Savon sälli. Minut äitini pyörätti muolimmaa, ihan noin vaan ilma isse. Siihen aikaan kun ei vielä saatukaan postipankeista lapsilisse. Kerjupoikana joudun mie kulkemaan, ihan noin vaan ilma isse. Vaan eihän minä itkenyt silloinkaan, kun kulkuri elämäni aloin. Savon sälliksi nyt mua haukutaan, mulla on tarpeeksi vartta ja voimo. Eivät oikeeta nimees tuntenetkaan, joten nimi ei mun mieltäni soimmo. Tällä nimellä minä sovastakin selvisin ja säilytin kylmän pieni. Isän muasta minä vakuutan vieläkin, mulle rakkaa Itä-Suomen liäni. Tässä Liänissä olen minä syntynyt, ollut hommissa vaikka missä. Olen kallan ja pielisen kiertänyt sekä liikkunut Liperissä. Olen puijolla käynyt ja poikennut kolin korkeille kukkuloille. Tervahöyryllä saimata seilannut sekä kaivanut ojassoille. Olen säynesten sänkiä kyntänyt, Kärsänmäelläkin riihiä puinut. Olen rikkavettäkin ryypännyt ja kermassa kerran uinut. Tehnyt tukkia Savotan-ruuvassa, ollut renkinä reissumiesnä. Rautavuoralla kuavilla juuvassa, töitä paiskina ohtaa hiessä. Kuljen maailman rantoja rallattain, eikä huomisen huolet paina. Siitä asti kun jalkani kengät sain, olen muotita tallannut aina. Äitini kohtalon muistan ja sellaista muille naisille koskaan en toivo. Minä köyhe en narroja rikkaasta, en heiliä saada voisi. Tämä laulu mulle kertoo sitä ja sillä lailla ymmärrän, että paljon joudun itsekin monessa erilaisessa semmoisessa vähemmän ammatillisessa hommissa olemaan, koska pelko esti. Pelko oli se painajainen, joka aina tuli siihen väliin. Epäonnistumisen pelko, naurualaskin joutumisen pelko ja pelko pelon päälle. Tämä laulu sitten niin kuin rohkaisi, kun minäkin olin monenlaisissa paikoissa töissä ja sillä keinoin etin sitä omaa paikkaani. Ja se lapsesta ehkä se pelko oli, kun monasti sanottiin, että älä yritä, et tule onnistamaan. Tuommoisiako sinä ajattelet? Hui poika, naurun peili edessä. Niin tämmöisiä jäi mieleen, parastahan ne yritti vanhemmat, niin minun nauratti kovasti pienenä, niin muistan kun ne sanoo äiti vain, että ootko sinä täysälyinen, kun sinä naurat niin paljon, niin minä menin sitten peiliin kahtomaan, se oli halena se peili ja se vääristi sitten sitä minun kuvaa ja auringossa oli nenäpalana, niin minä tulin siihen tulokseen, että en ole täysälyinen, mutta tämmöiset tunnot on niin kuin ohitettu nyt ja sitten haluan vielä tuohon nyt laulaa seuraavan laulun menen enkä meinaa. Maailman rantoja kulkeissaan, meinata ei saisi milloinkaan. Meinaan, että ne mietteksi jää, miete ei mieltä voi lämmittää. Elämän ohjeet jo mammalta sain, lauseni seuraa matkallain. Ja nytkin se kaikuu laulussain, parasta kun menet etkä meinaa. Tyttökin oli mulla hetken vaan, häntä en unhoita milloinkaan. Kevät oli kaunis ja kukkia maas, kulkurin kaihot ne nousivat taas. Heilani huokaisi poltettavaan, kulkija tuntee suonissaan. Oi miten rintaani riipaisi vaan, nyt sitten menet etkä meinaa.
Rakennuksen monttuja töikseni tein, lapiota laiskasti maahan vein, kurkien lentoa hetkeksi vaan, istarin lankulle kaihoamaan. Laiskurin tiktelin siitä mä sain, laiha oli lopputili kourassain, mestarin neuvoa kuulla sain, nyt sitten menet etkä meinaa. Junallakin meinasin matkustaa, penkille hetkeksi torkahtaa. Junailija herätteli lippunne hei, no kulukurin tikettiä löytynyt ei. Junaherra tuumio ihme se ois, lensin mä vauhdissa vaunusta pois. Istumakohdissa tunsin mä vaan, nyt sitten menet etkä meinaa. Meinasin myöskin laulun tän, laulella pikkuisen pitempään, mutta kuulijat kuitenkin huokaa voi, lauluni murhetta mustaa soi. Parempi kai jälleen se olla vois, jos lauluni kanssa mä kuljen pois, taivalta pitkää tallaamaan, ja nyt sitten menet etkä meinaa. Nämä laulut hiukas avaa tämmöistä nykypäivän tätä tiukkaa työttömyyttä ja kaikkea tämmöistä mielialahäiriöitä ja tämmöistä on paljon olemassa, jotka ehkä aiheutuu monesta eri syistä. Niin tuo Savonsällin laulu ja sitten tämä Menekä meinaa ja nää, niin että silloin on näitä asioita tehty, kun ei ole niin paljon koneita. Ja tuo seuraava laulu menneeltä ajolta, niin tämä sopii tähän. Ennen jätkät Savotalla ajoi hevostansa, metsästä tukkeja rantahan vei, kuorman päällä istuskeli laului laulujansa. Suruja hän sisällänsä kantanut ei. Hevonen kun kuormaa veti, aisa kello kaikui, jalas naukui korpin huuto kankahalla raikui. Viikko vieri nopeasti tuli lauantai, jätkä silloin tilin työstään sai. Kerran kuussa kotonaan hän vietti sunnuntaita, Savotalta ruokarahaa vaimolleen toi. Maanantaina matkusti taas kohti Korpimaita, tulevasta kesästä jo kenties unelmoi. Talvi kului nopeasti, laaniin tuli puuta, keli loppui, ajo päättyi kesken huhtikuuta. Lumi suli joen uomat, jäistä vapautui, tukki sumaa virran veessä ui. Uusi aika metsäkoneet joku viisas keksi, pokasaha moottoreille tilaa antaa sai. Kortistossa käyminen jäi jätkän askareiksi, tilipussia ei tullut joka lauantai. Hevosetkin aikaa sitten makkaraksi jouti, automies kun metsästä putsahalle jo nouti. Loppuitot ansioita meillä enää ei, uusi aika jätkän leivän vei. Hevosetkin aikaa sitten makkaraksi jouti, automies kun metsästä putsahalle jo nouti. Loppuitot ansioita meillä enää ei, uusi aika jätkän leivän vei. Joo, näitä on tehneet silloin aikaisempina vuosina. Ja siellähän paljon oli semmoistakin siellä elämässä, joka oli raskasta ja käyttökelvotonta, mutta paljon oli semmoista, joka suojeli ihmiseltä liian pitkät vapaa-ajat, että aina oli enemmän semmoista talakkohenkeä monessa eri asiassa. Jos tuo vanha kulkuri, se saattaisi olla mulla jo alkas kohdallaan ja meille kaikille, joille ikää on. Nämä sananlaskut sanotaan, että pyörivä kivi ei sammallu, niin se pitää paikkansa. En ole tarvinnut syödä mitään noita tommosia nukahtamis- enkä virkistyslääkkeitä,
laulu on ja tämä yhdessä oleminen on niin kuin tämäkin Timo on niin ollut meissä molemmat oltu mukana hyvin paljon vuosien aikana. Ja se on antanut meille paljon ja sitten noille hoitokotiloille kanssa aika paljon semmoista erilaisuutta päivälle. Jos katsot papin kirjaan siinä, kyllä sanotaan, oot vanha etkä lähteä sais enää kulkemaan, vaan minkäs teet kun kevät saa luonnon heräämään ja vanhan reissumiehen jalat nousee itsestään. On maantiellä kultaisen lämmin, päivä kesäinen, kulkuri vanha taas nuortuu, mieli on onnellinen. Jos vaelta vaan saisin, onnellinen olisin, vaan jäljelleni toimittaa ne varmaan poliisin. On himpun verran hassu jo ukko vanhuuttaan, ja kun vain silmä välttää karkaa taas hän kotoaan. On maantiellä kultaisen lämmin, päivä kesäinen, kulkuri vanha taas nuortuu, mieli on onnellinen. Mä syrjäpolkuin kautta koitan pakon köpittää, ei kukaan tiedä mitä mulle merkitsee pitää, kun seikkailusta toiseen tie mittaamaton vei, niin vanhanakaan minua se irti päästä ei. On maantiellä kultaisen lämmin, päivä kesäinen, kulkuri vanha taas nuortuu, mieli on onnellinen. On nuoruus poissa, askel ei kevyt enää lie, vaan kumman kiihkon mielen saatas aurinkoinen tie. Jos ymmärrätte hiukan, mun mennä antakaa ja kulkea niin kauan kun vain jalat kannattaa. On maantiellä kultaisen lämmin, päivä kesäinen, kulkuri vanha taas nuortuu, mieli on onnellinen. Se on tämä elämä, se on kokonaispaketti. Ymmärtäisin tänään, että osaisin jakaa sen ajan, mitä on täällä, niin kaikkea kohtuudella, että ei tulisi semmoista liikasta missään. Eräs ammatti-ihminen, kun hän oli 94-vuotias, niin me kysyttiin, mikä on se iän salaisuus, niin se sanoo kaikkea kohtuudella. Ja minä olen paljon saanut itseltäni vanhempia jututtamalla niin semmoisia elämän oivalluksia, että silloin kun meilläkin oli vaimon kanssa nämä terveyspassit kunnossa, niin me aika paljon lähdettiin sitten, kierreltiin vähän maailmaa ja katsottiin mitä se on maailmalla se elämä, niin sitten tulin siihen tulokseen, että Suomi ja tämä meidän maa on niin hyvä ihmisen elää 4 vuoden aikaa ja harrastukset ja kaikki ja kaunis ympäristö ja kaikki, että semmoinen kaihomieli tulee näihin asioihin. Ja elämä on elämisen parasta aikaa. Minulla vielä on ajatuksena tässä nyt pari laulua vielä laulella ja aina sanotaan, että
vitsit on semmoisia ja muut semmoisia hyvin terveellisiä ihmiselle, niin kerron yhden lyhyen vitsin tähän. Tai se on tosi tarina Laihialla päin, ollaan kuulemma hyvin tarkkoja rahasta ja sitten Taavetti Mölsä, niin se kuoli ja se paikallinen lehti, niin siinä oli sitten kuolleelle semmoinen sarake, mihin sai ilmaiseksi panna sen kuolleen ihmisen nimen ja siinä oli sitten Taavetti Mölsä luki ja sitten tämä toimittaja soitti niille omaisille, että tähän voisi panna 2 sanaa vielä lisää eikä maksa mitään. Niin siinä sitten porukassa pohtivat se suku, että mitähän siihen nyt laitettaisiin, niin siihen tuli sitten lopussa näin, että Taavetti Mölsä myytävänä mopo. Niin tämmöiset tarinat, ja mulla aika paljon tarinoita oli yhteen aikaan, mutta ne on muuttuna näihin laulun sanoihin ja paljon olen niin kuin unohtanut. Tämä seuraava olisi tämä Prinsessa Sukkanauha. Maantietä kulki kerran rellu, laulellen soitti luuttuaan. Ei huomista hän huokaillut, ei voinut mitään puuttua. Olmassa hieno sukkanyöri, briljaltit sitä koristi. Ja rellun päässä aatos pyöri, prinsessa tämän omisti. Hän suuntas askeleensa kohti uljasta linnan salia. Marsalkka siitä hänet johti kuninkaan luokse mahtavan. Tää prinsessalta tipahtanut lähellä linnan porttia. Jos muijanne ois kadottanut, se oisi suurta sorttia. Kuningas tuumi arvokkaasti, jep, se ompi Rebekan. Kun toiminut oot reippahasti, saat puolisoksi prinsessan. Rebekka eipä ollut kaunis, ikäkin 4 tusinaa. Nenä niin kuin suuri nauris, silminä 2 rusinaa. Kun konkkunaamani mun näki, lisäsi tarjouksiaan. Mä teen susta ministerin, se loikkas tänään Keniaan. Mitä teki köyhä kulkuri? Ottiko prinsessan ja puoli valtakuntaan ja ministerin vaatimattoman viran? Hän olisi ikiajoksi päässyt naisten lehtien palstoille ja saanut rintansa täyteen mitaleta. Maantietä kulki kerran rellu, laulellen soitti luuttuaan. Ei huomista hän huokaillut, ei voinut mitään puuttua. Tällä laululla joskus semmoisen, kun tulee semmoinen olotila, että minä niin paljon tarvihen sitä ja tätä, niin jopa saapi niin kuin itsensä vähän niin kuin oikealle kaistalle, että kaikkia mitä valmistetaan, niin se on minun mielipide tänä päivänä, niin ei ole pakko saada, koska tavaroita on monenlaisia, jotka tuopi hetkellisesti iloa, mutta se loppu sillaus on siinä ilonpidossa, niin toinen ihminen ja ihminen kaipaa ihmistä. Joo, vielä oli, kiitos vaan, saan laulaa yön hyvin merkittävän laulun. Ja se on tämmöinen kuin Limperi Hilma. Ja se on nykypäivä, niin tuo sotahomma, niin kuin Hilmakki tuossa kertoo, että
kun surrassaan sodassa mennyttä poikka, se tulee esiin tässä laulussa. Vieläkö muistatte Limperin Hilman, koulumme oppilaan niin herttaisen, mukanaan aina toi kauneimman ilman, mietimme ken tekee valloituksen. Anttilan Augustin kaihoisat laulut, herkässä sielussa tenhosi kai. Lipevä kieli ja korkea kaulus, parhaimmat pisteet ne kilvassa sai. Hilma se hääreili pellolla illoin, päivisin tehtaassa työskenteli, pyhäisin kehräsi naapurin villat, lauantain marjoja myyskenteli. Että hän mökkinsä lunastaa voisi, Augusti työstä ei piitannut lain. Mieluummin Augusti laulaisi ja joisi, eläisi helpossa maailmassain. Vuodet ne vieriä perhekin kasvaa, veloista mökkinsä puhtaaksi saa. Aamulla varhainen pyöränsä rasvaa, ikuista työtä ja vain raadantaa. Surrassa sodassa mennyttä poikaa, tyttäret maailma mukaansa vei. Arvoisat kuulijat, se huomioikaan, maassamme tarina mahdoton ei. Vieläkö muistatte Limperin Hilman, vihdoinkin rauhassa levätä saa. Hauta on ruoinen ristiä ilman, viikossa Augusti mökkinsä joi. Valtiomiehet ne patsaita saaden, kansamme mielestä häivy ei pois. Jos sais Hilmakin sankaripaaden, väitätkö ettei hän sankari ois? Ja tämmönen terveyslaulu tähän nyt sitten viimeksi. Näinhän se alkaa, nitrotesko jenkka, vatsa taas toimii ja kunnossa on senkka, kun suuhun pillereitä potkitaan, vielä tässä pitkälle potkitaan. Näinhän se alkaa, nitrokerhon jenkka, toimiko vatsa ja mitenkä on senkka, kuinka on leiniä hoideltu, käärme salvalla kinttua voideltu. Mitenkä taavan polvi nyt voipi, vieläkö huimaa ja korvissa soipi. Taava on suuresti tohkeissaan, on outoa särkyä pohkeissaan. Vielä ei tarjota Oskarille hautaa, sydän kun on muovia ja nivelissä rautaa. Erotiikka uutta suopuhtia, Viagra on aitoa tuhtia. Oskar jo suunnittelee Vilppinin matkaa, vielä hän meinaa sukuakin jatkaa. Kun saapi idän tytön sihille, myös aikopi viedä vihille. Illalla ei vaivaa polvet eikä pohkeet, silloin kun alkaa kaunit ja rohkeet. Ilmassa on outoja väreitä, rike kaataa naisia kuin näreitä. Vihkivala rookelle passaa pappi, on poikien jälkeen sulhona appi. Hupsulo sydämensä hempeä, riittää vävyllekin pikkuisen lempeä. Näinhän se päättyy, nitrokerhon jenkka, vatsa taas toimii ja kunnossa on senkka, kun suuhun pillereitä hotkitaan, vielä tässä pitkälle potkitaan, vielä tässä pitkälle potkitaan. Tämä oli minun anteni ja tällä halusin tuoda itselleni ja toisille semmoista vaihtelua ja tälle nykypäivän ohjelmalle, että minkälaisia töitä on ollut ja minkälaisia ajatuksia. Ja jos voin sanoa omalla kohdallani, niin laulu on minut parantanut ja antanut historiallista ymmärrystä menneiltä ajoilta. Ja
rakkaudesta lauletaan paljon. Niitähän mulla lauluja on kanssa, mutta nyt ei rakkaudesta rupatella. Nyt on tosi toimissa oltu. Kiitos.